edelleen täällä autotallessa. Hei kaikki! Tautuuko tässä perkele lähteä paikallisessa käymään? Veikkapoja on seuraksi. Kello on 20.8 illalla. Nyt täytyy sanoa, että on tästä varmaan taas 2 grammillinen kännis, kun rupeaa menee jälleen näin. Posket ja suu käyminen Mutta ei siitä sen. Pitäisikö lähteä iltakaljat ottaa puoleen yöhön asti? On aikaa meinaa kumminkin. Käviskö paikallisessa? Tästä on joku 5 kilometriä matkaa. Kuulin tossa huhuja, että rakas siskopuoleni ehkä meidät heittää sinne, mutta en tiedä, tuleeko pitkällä kävellä takaisin. Vai herääkö aamulla hospitalista ja ties mistä hautumalta. Saas nähdä, miten tässä ilta kehkeytyy. Ei ole asunut nukkulähän muutenkaan vielä, mutta aika rankkaa tää vanhalle rupeaa olemaan. Viskiä tässä naukkautuu edelleen tällas. Mutta edelleen en oo paljon juonut, mutta ei kyllä vanha paljon tarvikkaa. Kalja on mennyt, mitä on mennyt, ehkä 10 tälle kielelle. Ilmaan kun morsian tuulee kyllä niin perkeleesti, mutta ei se sada nyt tällä hetkellä. Tää on satanut vissi enää pari tuntia, mutta tuuli vie mennessään, ei se minua vie, me on sen verran riski jätkää, että tällaista saatana 130 kiloista läskipaskaa, niin tuuli tunnu missään. Pipoa vaan syvemmälle saatana korville, ettei palele näin. Mut joo, en tiedä, pitäisikö seuraks lähtee Veikkapojan seuraks käymään tossa Murulaksissa. Jos yhdet kaljat siin jaksais ottaa ja sit on hirveä probleema, tai me pääsee takasin. Sitten muistan, kun arteripaini, niin se tuksuki tänään. Se on taas toinen juttu, se on porvarinen juttu, se tuksu. Tuksu on hieno. Hieno emäntä kyllä, ei siinä mitään. Mutta joo, katellaan. Jos tässä vielä jaksaa päivitys tehdä, että ollaanko huomen hengissä. Näin. Sokerit on ihan jees. Pikkuhiljaa tulee alas. Vedin kyllä piikkiä tossa 4 tuntia sitten vähän. Nyt oli äsken katoin sellainen 7,5 aika hyvä. Oh, täytyy ottaa suklaapatukoit, Snickersin patukoit mukaan, ettei kuole, jos sit tuntuu evästä. Tänään ei ollut se taas mitään, ja sitten paastoviikon loppu. Aamupäivällä veri juu pari porkkanaa ja yhden appelsiinin. Mitäs te ihmiset siellä ootte taas tänään tuon? Te ootte jo baarissa rokkaamassa, saatana porvarit. Vanha porskuttaa täällä autotallissa. Mut joo, ei tässä kummempaa. Jatketaan taas ihmiset. Jos luo ja suo näihin tunnelmiin.